niin paljon, että poro meinas tukehtua niihin. Poron kusema. Susseihin, että tuota... Ihan niin, että nyt vorothan on tuossa taas suola... Haittaako se mitään, jos se tuota ne on tuossa... Ei tuossa vähän. Tuota... Ne tankkaavat taas itseään ja sitten me lähdetään takaisin tuonne... Karvatunturille ja... Karva! Ja, Karvatunturille, niin. Mennään sinne ja tota... Sittenhän pukki lähtee kesälomalle. On rilluma reikulle sitten sen jälkeen. Hommat on tehty ja lahjat on jaettu. Ja nyt hommahan on sillä lailla, että nyt työt on pukilla tehty. Ja nyt alkaa rae loma, että pukki lähtee Kanarian saarille ensin. Tuosta minä lähden tuossa... tulee... Porokyyti tulee hakemaan tosta ja me lähdetäänkin Kanarian saarille. Ja se on rae. Minä myyn vanhat porot sinne lihoiksi ja tuota, sitten se siitä matkaa jatkuu Etelä-Afrikkaan. Minä menen kapkaupunkiin sinne ja tuota, siitä mennään tuota Sydneyyn ja Tahitille. Ja Obama kutsui tuota, minut tuonne Havaijille, niin minä menen tuonne, mikä se on se? Se on kai hetkonen pääministeri tuolla Amerikassa, niin se Obama, niin minä menen häneen tuota, kesämökille sinne. Sinne tuota, Havaijille. Mitenkäs täällä on voitu? Hyvin, kiitos. Hyvin on voitu, joo. Paksusti. Ja paksusti, joo. Ja tehdään paksuja ihmisiä lisää ehkä myöhemmin, että mitä niitä tehdään sitten. Niin joo, että hei, se on hyvä homma. Ei muuta kuin terveisiä tutuille. Ja pukki tulee täällä varmasti käymään tässä, kun kesälomat oikein pyörähtää käyntiin. Että ensin minä lähden turneelle. Mun ei tarvi välittää lahjojaosta, se on niin pirun raskasta hommaa, että tuota... Minä lähden nyt ja tuota, nyt pukki vetää ehkä perseet olalle ja lähtee tonne vähän engaamaan tänne. Ei muuta kuin hyvät jatkot täällä. Pukki on ikinuori, pukki on 560 vuotta ja jotain risatia. Miksi pukki sanoo aina hou hou? Minä haluaisin tietää sen. No eihän se voi sanoa vaikka, että hi. Me otetaankin pukille semmonen, kato se on Japanissa muotia, kato hi. Nyt pukki lähti. Ei muuta kuin hei.